Hyvää iltaa, arvoisa luontopäin väki. Kaikille tasapuolisesti. Tämä päivä on ollut normaali päivä. Olen käynyt jumpalla kaupassa. Se on muuta paskaa. Tänne ei joka maira oikeastaan ollut mukana yhtään. Ei yhtään hetkeä. Mutta se ei lannista tunnelmaa tällä hetkellä juurikaan. Semmoinen ajatus tuli tuossa, että se voisi päivittää tuon YouTuben bannerille. Mikä se tullut se kanavalle menee se ylä. Kyllä nyt jokainen tietää, niin jos löytyy semmonen, joka osaa graafisesti tehdä, mikä vittu se sana onkaan, hienon semmosen, niin voi värkätä ja laittaa sitten tulemaan se pottura, kun minun kokee, minun pistin koko sähköpostiin. Ja sen minä palaakin lippaan hatulasten. Kuka semmosen osaa värkätä hieno. Ja jos kukka ei osaa värkätä, niin sitten kukka ei saa mitään. Ja yksinkertaista se on. Mutta että ei semmosia niinku paintilla tehtyjä tai mitään. Vaikka jos osas niinku jotain niin lokoosta yhdistetä, en minä tiedä. Mitä sinä nyt tarvii? Ei sinä tarvii vaikka olla kuin pottukore hienosti ja tai sitten jos just niinku lokoosta, sitä pottulokoosta osas jotain, niin sitten taitelee jotain muuta. Niin joku semmonen. Kyllä tiokkainen älyä, mitä minä tarvitsen. Niin katsella, että tulliko sitä mitään, jos tullut, niin minä sitten näytän, minkä minä sinne tuikko ja vittu laitan liippiksen menemään postissa. Se on sillä, sillä sipuli. Taikka seuraavalla. Seuraavalla on tilannetta. Sittenhän se tuli mieleen tosiaan, kun alkaa se kurssi. Koulutus, niin sittenhän päiväraha on noussut. Montako se euroa se nyt noussut päivään? Onko se 9 €? No on se nyt pikku lisää. Sehän tullut verottomana se. Mutta mulla on muuten niin on. Nythän mulla on muuten niin korotettu päiväraha. Arvokas joku, minkä takia se on korotettu? Tässäpä on illan pähkinä. Minkä takia minun päiväraha on korotettu? Kuka arvoa, kuka tietää? Tietääkö vain Jumala? Siihen minulla ei ole vastausta. Mutta semmonen on systeemitus. Ja minä en tiedä, että eilen tuli kanssa viesti ja se on sama henkilö. Niin kuin sähköposti mulle laittaa joka vitun vuosi, josta vitun veroa. Verotiedosta. Nyt se on laittanut, että minä en ole verottajalle ilmoittanut minun YouTube-tuloja. Oho. Se on tämä verottaja on nyt kyllä, tämä on top listalla kyllä ykkösenä tämä verottajahomma. Että siitä sun tästä nyt ollaan ilmoittelemassa verottanut, että todennäköisesti on ilmoiteltu, että kautta aikaan kaikki mitä minusta on ilmoiteltu ties minne, niin se on pitkä lista. Ja mikä niistä ei ole johtanut yhtään mihinkään. Ei siis kerrassa. Ne mitä on tutkittu, niin ei mihinkään. Paras on varmaan se KRP. Nyt vielä joku Iisolle sanomatta, mitä kirjoittaa. Oi. Se on kanssa yksi, kun ajoin sille pyörällä, ajoin pusiikkoon. Joku on koettanut vittu tehdä ilmoituksen, että minä olen niinku kaupungin omaisuutta tuohon. Tai sitten kun heitin Virvelinjärvi, niin joku on ilmoittanut, että minä olen niinku koettanut tehdä ympäristörikoksen. Minä olen niinku saastuttanut vettä. Se on kyllä ihan uskomaton, jos miettii niinku järeillä. Niin kyllä sinä ajailla kyllä niin.
joku kirpputorin juttukin, niin vittu. Sieltähän ne verottajan sivulta ihan erikseen näkyy, että paljonko siellä kirpputorilla niin myyä omia tavaroita, myyä hankittua tavaroita sun muuta. Luuloko joku nyt vitu idiootti, että minä olen niin tyhmä, että minä näissä videoissa puhuisin ylipäätään, että mistä rahasta tai sun muuta, mitä tekisi edes ylipäätään, jos ne johtaisi hommiin. En minä niin tyhmä ole. Mutta ilmeisesti luullaan niin. Tai joku, että niin kuin minä isännyt selittää sen puhelimen, niin puhelun, niin eihän siinä mitään rikollista ole. Jos minä niin sanon sille, että pitu runkkari, niin toki kyllähän se voi tehdä ja joku muukin on todennäköisesti voinut tehdä sitä ilmoituksesta, että se on kunnianloukkaus, mutta kun ei ne ihan semmosista kuitenkaan lähde tutkimaan, että kun silloin kun mulla on se yritys, niin multahan kato siinä yksi kyrpä, niin huijas tietokone. Ihan tuli pukupielä sisälle ja sillä oli firman laput ja kaikki, se on huijari. Ja huijas kone, mutta niin minä sanoin sitä käräjä salissa ihan tuomari silmin alla, että tämä on Rosmo ja Varas ja tässä runkkari koko ukka. Niin se nosti heti pystyy se ukka ja sanoi, että herra tuomari, hän haluaa tehdä kunnianloukkauksesta syytteen. Kun minä hakun sitä Rosmosia varkkas, kun se oli varastanut multa tietokoneen. Niin se nosti siitä oikeesti jutun. Mutta siitä tuli sitten niin kauikaus mennyt. Ehkä 3 kuukautta niin tuli päätös, että asia ei johda mihinkään. Ihan helposti voit sanoa, vaikka vittu käräjäsalissa toista runkkarista, miskä tahansa, niin ei ne johda yhtään mihinkään. Että ei se nyt tämä maailma niin pyöri, että joka haakkumisesta että tuommoista niin istuttan kerran jouduttaa johonkin syyttäisen taas vastaavat. Siellähän saa saatana, minähän olisin istunut siellä, jos niin menisi, niin joka viikko. Joka viikko tulee jotain sanottua runkkas. No en minä nyt ihan joka viikko sano kuitenkaan, mutta on tässä elämän aikana tullut tai en minä itse asiassa sillä edes sano tätä. En minä nyt sen takia olisi varmaan joutunut ongelmiin, mutta varmaankin sen takia just kun minä olen suorapuhelinen. Minä en ole semmonen, minä olen just semmonen ihminen, niin kuin, että jos minä jollekin ihmiselle haluan sanoa jotain, niin minä sanon sen aika suoraan. Ja päin nuammu. Ja minä en ole mikään mikkihiri missä pusikossa, mistä minä tai jossain nurkan takana puhun, että minä menen sanomaan suoraan, päin nuammu. Tulipa se tilanne mikä tahansa. Siksi se ihmetyttää just, että mitenkä joilla on semmosia luuloja. Luulla, että joka vitun asiasta pystytään nostamaan syyt. Joka vitun asiasta voi ilmoittaa sinne ja voi ilmoittaa tänne. Ja sitten kuvitellaan, että tämä aiheuttaa ongelmia. Mutta tässä pystytään taas porskutettava eteenpäin. Kohta 3 vuotta heiluttu tuota kameran takana ja mitään ei ole tapahtunut. Jos on juttuja ja jutun vittu ilmoituksia, niin sinne vain jonon perään. Lista on niin pitkä, että se ei vittu ole selvinnyt vielä ensi joulunakaan. Mutta eipä mulla tähän päin vaikka sitä tämän kummasempi, että mitään tämän kummasempi ei tapahtunut. Pikkusen tässä lämpimiksi juttelin ja näin nikkästi. Mutta palautetaan seuraavalla videolla. Tuleeko se huomenna? Sitä minä en tiedä, onko minulla kamera, kuvaanko minä, mutta toivotaan kaikki tätä. Hyvää joulua kaikille!